konaa eniten käytetään. Kurun perämetsistä, Tampereen kupeesta. Rakkaus, rauha ja ruoka. 3 R. Kiire. No hirveästi, ei ole kaikki maila- ja pallopelit on mukavia, mutta silloin kun kerkee tekemään, niin ne. Tälleen lyhyen tutustumisen perusteella, niin tuo meidän huoltaja, niin se on kyllä aika ihaltava persoona. Kaiken voi tehdä huomennakin. Tämä on joku Kaijako. Yhtä biisiä en voi sanoa, mutta Kaijako. Spotify kuunnellui. Mä oon aika kaikkiruokainen oikeastaan, että ihan sitä milloin tekee milloinkin mieli, että riippuu paikasta, mutta kaikki menee. Kaikkea tulee tehtyä, mutta kaikki mikä K-ruoka nettisivulla tai resepteissä, niin vaikeusaste on helppo, niin kaikki onnistuu. Tällä hetkellä kelpaisi ihan mikään vaan, mutta joku kuupa voisi olla hieno mesta. Makea. Ei kannata restata turhaa. Ylitysnäpit on aika murskaavia. Syöksykovit. Kaikki. Hutukeitto. Jos eteni on hapoilla, niin ei se syöttä. Varmaankin vimpeli. Joki tuo aika moisen lisämausteen siihen peliin. Juha Niemiä perusteluna se, että isokokoinen kaveri, mutta näkisitte, kun tekee juoksureeniä, niin aitajuoksut ja tikkaat niin menee aivan käsittämättömällä koordinaatiolla. Ainakin voin kertoa jotain jatkossakin hyviä vitsejä kenttähaastatteluissa, mutta meillä on aika kovia lyöjiä, niin sieltä varmasti ainakin juoksuja tullaan näkemään.